Hei, kiitos kun tulitte. Moi! Moikka! Moi kaikki! Kuten kirjoitin, mulla on koulutehtävä. Minun täytyy kirjoittaa artikkeli Mistä aiheesta? ystävyydestä Virossa ja Suomessa. Haluan tietää, miten te yleensä tutustutte uuteen ihmiseen. Mä aloitan tavallisesti kysymällä, miten menee? Sama, jutustelu on ok. Jaa, mä hymyilen, se auttaa. Suomessa tutustuminen on usein hitaampaa. Miksi? Me ollaan rauhallisia ja hiljaa oleminen on normaalia. Ahaa, Virossa hiljaa oleminen voi tuntua otutta. Kuinka usein te viestitytte ystävien kanssa? Melkein joka päivä. Jos ystävä ei vastaa, mä ajattelen heti, että onko kaikki ok. Mäkin haluan varmistaa, että onhan kaikki ok. Suomessa voidaan olla vastaamatta monta päivää. Ja silti olla ystäviä. Joo, kun tavataan, jatketaan siitä, mihin jäätiin. Puhutteko te tunteista ystävien kanssa? Joo, mä sanon heti, jos mua harmittaa. Mäkin sanon myös, jos sen jaksa jotain, että mua väsyttää. Se on ihan ok. Suomessa puhutaan joskus varovaisemmin. Mitä se tarkoittaa? Esimerkiksi ehkä tai voi olla. Eli ei aina sanota seuraan kyllä tai ei. Niin. Mulle tapahtui kerran niin, että suomalaiset ystävä oli hiljaa 2 päivää. Mä ajattelin, että hän on varmaan vihainen. Onneksi kysyin. Ehkä hän oli vain väsynyt. Hyvä, että kysyit. Joo, hän sanoi, ei mitään, kaikki on ok. Mitä me opimme siitä? Älä oletta mitään. Kysy, onko kaikki ok? Ja sano selkeästi, mitä ajattelet. Hyvä. Mä kirjoitan artikkelin näin. Suomessa ystävyys voi olla myös hiljaista. Virossa ystävyys voi olla puhelimpaa. Ja molemmat ovat hyviä. Tavataan. Moi moi!